Erittäin hyvää huomenta ja kello on varttia 7, mutta heräsin 5:30. Koska menin ennen 9 nukkumaan hupsista ja hiuksista hyvin. Mutta kello on kohta 10 vain, tuossa on todistusaineet. Missä mitus? On 3 astetta lämmintä ja 8 päivä toukokuuta ja kello on tuove. Ja flunssakin on vähän parempaan päin ainakin toistaiseksi, mitä se oli aiemmin, eli mulla on ollut nyt torstai-iltana alkoi kurkkukipu ja perjantaina koski koko ajan, mut kävin salilla. Lauantaina tuli sit ihan hirveä räkätauti ja koski vielä vähän kurkkua ja toissapäivänä vielä koski vähän, mutta ei paljon ja nenää alkoi vuotaa ihan vitusti ja nyt on vähän vähemmäksi mennyt tää nuha ja vähän yskittää, mutta ei sen kummempaa. Ja illat on ollut silleen, että tuntuu, että olisi kuumetta ollut, mutta en tiedä. Mä tain jo ruveta, että keittää itselleni kahvia. Kahto, onko tullut mitään postissa. Ja syödä aamupalaa, mutta en ihan vielä. Laitan kahvit tulille. Ja ukkokin lähti just töihin. 7 pitää olla töissä, niin herätti sit minunkin. Minä heräsin kyllä silleen samaan aikaan kuin sekin, mutta... Mutta tervetuloa minun päivääni. Ai niin, unohtu äsken muuten sanoa, että mulla on tulossa varmaan tämän videon jälkeen yhteistyövideo. Minun otettiin yhteyttä yhdestä firmasta ja suostuin siihen ja tavara on tulossa. Saatte nähdä sitten seuraavassa videossa, mikä on homman nimi ja allekoodi on tulossa. Toivottavasti teitä kiinnostaa se, koska mua kiinnostaa ainakin se. Koska se on aika käytännöllinen yhdessä jutussa ja monessa muussakin jutussa. Enhän oo ainut kuka kahtoo aamuisin lastenohjelmia, jos herää. Aatelkaa Pelle Hermanni. Ihanaa, kun ne näyttää näitä vanhoja jaksoja. Nostalgista. 1, 2, 1, 2. Jumppa. Pitäisikö arvata jumppaa mun Pelle Hermannin kanssa? Loikkaistaan. Ei helvetti. Mä en ikinä kuvannut tätä sessioa kameralle. Nyt kuvataan. Oho. Hassua kuvata hampaanpesua. Moni tekee sitä, mutta mä tein sen eka kerran. Kamera eessä. Mikä on todella hassua. Laittaa. Tuleeko muillakin siihen, että menee yli vittu huuneen? Hauskaa tää hampaanpesua. Muistakaa aina pestä ennen syömistä hampua, koska se on oikea tekniikka. Ja illalla syötte ja pesette sen jälkeen hampaan. Mutta minä jatkan vähemmän. Minäpä pyykkään. Minä asetan nyt nuo johot ja kaikki tuo hetki pieni. Oikeesti ootte niin vessapaperirullan päällä. Tiedoks on teillekin. Noi, tuo auki. Noi. Ja tuo tuonne reikään. Noi ja. Johto pistorasiaan. Pika. Naps. Sinne lähti. Nyt on pyykit pyörimässä. Hyvä ystäväni Espoosta on tullut vähän halomailemaan tänne kotikunnilleen, niin hän tulee kohta kylään. Jee, pitkästä aikaa näkee häntäkin. Valovuosin nähnyt. Ihanaa nähdä pitkästä aikaa. Tähän poiketen, niin mä tilasin Savannista parit korut. Tilasin tommosta pitemmällä tapilla. Tää ei purista niin paljon. Niissä on musta tuo kivi. Pitää tilata varmaan lisää jossain vaiheessa tai jos vaikka jotain keksis. Niin. Ellei sit jollain muulla olisi vaikka lahjoittaa mulle näitä koruja, koska tarvitsen vaihtokoruja. Hyvä ystäväni lähti kotia, tai siis porukoitsa luokse ja
Minä sain samalla tehtyä itse tässä kotihommia, pesin pyykkiä, kaksi kodeedistä ja imuroin koko kämpän ja tiskasin ja näin poispäin. Nyt ollaan ruokaa tekemässä, että pottui ja porkkanaa ja sitten varsakaali, niin olikin, ja sitten naudanjauhelihasta tehtiin pullia. Mutta tämän päivän ruoka. Nammam. Sitten kauppaan kahvia taas. Kolmas vai neljäs kuppiko? Neljäs kuppi on nyt. Nyt ollaan valmistautumassa lähtöön. Ukko on suihkussa ja nelkkasin laukkuun. Avaimet ja kaikki tärkeelliset. Pääsee sinne kauppaan. Syötin, en kuvannut siitä sit sen tarkemmin, että... Ja mun se yhteistyöjuttu, niin se on jo lähetyksessä, että se tulee varmaan tällä viikolla, se paketti. Yes. Mä ootan niin innolla, että mä pääsen tekemään sen. Käytiin just kaupassa. Ja ensimmäistä kertaa pitkään aikaan ulkona. Kunnolla niinku ulkona. Ihanaa, parempaan suuntaan on olo oikeesti. Menossa. Käytiin vähän ostoksilla ja näin poispäin. Ihan aurinko, kesä tulee. Nyt lähti kolmas koneellinen pessu. Huhhuh. No, onpahan ainakin pesty pyykki, jos ei muuta. Jos sitä vähän aikaa pötköttelis ja kaikkea tämmöstä. Ei mulla varmaan mitään muuta järkevämpää ole, kun nähdään seuraavan videon parissa. Ja se on nähtävämmin tämä yhteistyövideo. Tän nähdään silloin. Moikkuu!